Moikka pitkästä aikaa. Kyseessä on siis Titityyn tarinoita ja minä olen Tiina, yrittäjä tämän lankapuodin takana. Ja nyt on perjantai, en muista mones päivä, on nimittäin sellainen päivä, että tämän päivän jälkeen mulla alkaa loma. Jes, on odottanut kuumeisesti, vaikka kuinka kivaa tämä työnteko onkin, niin kyllä se loma tulee todellakin tarpeeseen. Ja kaiken festarihulinoinnin jälkeen niin alkaa olla hieman poikki tässä näin, mutta sitä ootellessa ja hikisiä tarinoita on, koska täällä on ihan törkeen kuuma, niin mulla otsa kiiltää jo oikein ihanasti, mutta älkää välittäkö siitä, en mäkään. Ehkä ensin voisin vähän fiiliksistä kertoo festareista. Toki ihan mahtavaa, jos viittitte itse heittää kommenttia, että mitä olitte mieltä. Mä oon jonkun verran kattonutkin videoita jo, siis on tullut ihan hirveästi festareilta video, mikä on aivan siis niin kuin über mahtavaa. Kiitos siitä ja aion katsoa kyllä loma-aikana sitten kaikki loputkin nonnun ja villapesuohjelman videot katoin ja mitähän vielä oli kaikkein, oli aivan huippumahtavia. Kiitos siitä. Ja tubettajia oli tuolla, tai podcastajia, ne oli podcastajia, miten meitä nyt sitten sanotaankaan, niin oli ihan mieletön määrä tuolla meillä festareiden nurkassa treffaamassa. Ja se oli jotenkin hauska spesiaali porukka myöskin. Ja kaikkinensa niin tuntuu, että festarit meni ihan älyttömän hyvin. On mennyt aikaisemminkin, mutta jotenkin tänä kesänä oli erityisen lepposa tunnelma ja ihmiset oli kauhean jotenkin erityisen hyvällä tuulella. En tiedä mikä oli juttu, mitä te olitte vetänyt. No, ei vaiskaan, mutta ehkä toi piha toimi tosi hyvin uuden kesäkahvilan myötä ja sää oli mitä parhain. Onneksi ei ollut tää älytön helle, tää olisi ollut ihan tuskaa. Sekään ei ole kiva, mutta ei satanut kuitenkaan niin kuin älyttömiä vähän, jotta saatiin meidän ulkomaisille vieraille vähän tätä koko Suomen kesän koko niin kuin kaarti, että mitä kaikkea tarjolla voi olla, mutta hyvin lyhyesti. Niin se on tietenkin ulkotapahtumassa tosi tärkeä, että toimii myöskin niin kuin kelin kannalta, mutta sillehän me ei voida mitään. Mutta ollaan hirmu tyytyväisiä ja opettajat ja myyjät oli tyytyväisiä. Toki ei kaikkia palautteita vielä olla saatu ja ne luetaan tässä sitten lomien jälkeen antaumuksella ja otetaan sieltä vinkit ja kehittämisideat sitten ensi vuotta varten. Kyllähän se ensi vuosi sieltä on tulossa tokikin, vaikka naureskeltiin Even kanssa, että ei ole mitään puhuttu ja moni sanoi, että joo, heippa, nähdään ensi vuonna. Mutta joo, kyllä meillä on suunnitelmat ollut ensi vuoteen jo aikaisemmin tässä aika pitkälläkin, että osa opettajista on jo varmistunut ja nyt tehdään sitä työtä sitten, että säädetään ensi vuoden kurssiohjelmaa jo sitten heti kiivaasti tässä näin. Ja aika mahtavia juttuja on tulossa, voin tälleen pienesti kertoa, mutta en vielä sen enempää. Joo, oli. Ja porukkaa oli hirmu paljon. Meidän arvio oli, monelta kantilta sitä arvioa aina tehdään, niin viime vuonna oli 4000, niin nyt varmaan oli semmoinen 6000, että niitä kävijöitä oli paljon kursseilla, oli 600 kurssipaikkaa ja jokainen paikka lasketaan plus siihen sitten noi kaikki niin kuin ketä kävi markkinoilla, niin todella hyvin porukkaa. Okei, se siitä. Mä ajattelin tehdä tämän lyhyesti, ettei mulla tule tämän lataamisen kanssa ongelmia, koska loma. Niin se festareista. Sitten lupailin tänään infoa, laitoinkin eilen Instaan ja Facebookiin meidän uudesta lankaklubista. Toivottavasti mun ääni kuuluu tuolta ulkoa, kuuluu autojen mekkala. On pakko pitää ikkuna auki, kun täällä on niin järkyttävän kuuma. Uudesta lankaklubista. Eli se starttaa tuossa elokuun alussa, tulee ensimmäinen paketti myyntiin ja se on aika hauska. Nimeltään Feel It. Ja me on sitä kehitelty pitkään tai mietitty
jonkun aikaa, että pitäisi keksiä jotain uutta, että ihan samalla kaavalla ei voida mennä. Ja sitten kun me ei itse värjätä, niin miten me saataisiin niinku semmoista jotenkin spesiaalia juttua siihen aikaiseksi. Ja, saatiin idea siitä, että pyydetään sellaisia värjääjiä, jotka me hyvin tunnetaan jo entuudestaan, tekemään jotain uutta mielenkiintoista. Ja sitten saatiin Jonne ja Sini messiin Laineesta, ja he teki meille sitten tämmöisen moodboardin tätä klubia varten, jota sitten jonka värjääjät saa nähtäville ja tekevät sitten tavallaan tämmöisen oman tulkinnan siitä moodboardista. Eli tässä tulee 3 pakettia. Meillä on yhteensä 6 värjäriä, eli 2 yrityksen aina seteissä tulee nämä paketit, ja aina ne 2 värjäriä tekee sen saman moodboardin pohjalta sen värin. Ne voi olla samankaltaisia tai sitten ihan erilaisia. Se siinä onkin justiin se tämä juju, että miten sitten lähtee sitä fiilistä siitä tulkitsemaan. Ja te pääsette kanssa näkemään sitten ne moodboardit, mitä me on yhdessä mietitty, että mitä me tavallaan siinä halutaan niin kuin fiilistellä. Ja se fiilistely tässä ja fiilit niin kuin tavallaan on se juttu, koska neulominen on hyvin paljon tunteiden käsittelyä mun mielestä. Sä käyt läpi monenlaisia fiiliksiä samalla kun sä neulot. Sä saat tunteita siitä langasta, miltä se lanka tuntuu. Se on monelle tärkeintä. Ei ollenkaan se lopputulos, tai sit sä käsittelet asioita. Mulla ainakin itsellä neulominen jäsentää päässä ajatuksia ja tavallaan vähän tyhjentää sitä päivän kuormaa ja asioita. Joskus on jumissa ajatusten kanssa ja sit kun ottaa neuleen käteen ja tekee kerroksen pari, niin sit asiat on taas tosi selvät. Ja muutenkin neulominen on tosi paljon tunteiden keskellä tavallaan pyörimistä, värit antaa kiksiä ja fiiliksiä ja muuta, niin sitten tavallaan siitä tuli se idea sitten, että saatiin yhdistettyä niin kuin tämä asia ja värimaailma ja sitten mahtavat värjärit tähän messiin. Ja ensimmäinen paketti tosiaan tulee myyntiin elokuun alussa. Se on myynnissä aina 10 päivää, tosi lyhyen ajan, jotta me saadaan sitten tilaukset ajoissa eteenpäin. Ja kerrotaan aina ne värjärit etukäteen, eli nyt tässä ekassa paketissa tulee Hedgehog Fibersin ja Wall Collectionin värjäykset. Ja lisäksi siinä on vielä mahdollista valita joko sukkalankavaihtoehto tai sinkkuvaihtoehto. Eli, ja ne on kaikki fingeringiä nämä langat. Semmoinen hyvin yleinen, mikä käy sit moneen. Ajateltiin, että se on ehkä helpoin, ja aika paljon kerrotaan teille etukäteen asioita, että te tiedätte, mitä on tulossa, ja kaikille meille on niinku sama ylläri sit se väri, mikä sieltä tulee. Ja seuraava paketti tulee myyntiin lokakuun alussa ja sitten viimeinen joulukuun alussa. Ja aina seuraavan kuun loppupuolella sitten viimeisellä viikolla on postitukset, eli elokuun paketti tulee syyskuun lopussa, lokakuun, marraskuun lopussa ja joulukuun sitten tammikuun lopussa. Toivottavasti oli selkeä. Tämä tulee verkkokauppaan myöskin niin tietenkin näkyville, että miten tämä homma etenee. Ja me ollaan tosi innoissamme. Me saatiin heti kaikki värjärit, ketä me ajateltiinkin, niin matkaa, ja ne oli innoissaan, että pääsee tekemään tavallaan vähän sellaista niin kuin toisenlaista luovaa työtä myöskin. No, odotan innolla, mitä tuleman pitää. No, sitten. Festareilta meille jäi yksi uusi lanka, jonka olette ehkä jo nähnytkin, joka oli myöskin festareilla myynnissä, eli Opus. Valkot Jarnsin Falklandin Merino Baby Alpakka sekote. Ja sitten täällä lukee, että 100% Oossa näkyy peilikuvana, mutta kuitenkin. Ja tää todellakin on. Tää on ihana. Tosi pehmeä. Metrimäärät on erittäin runsaat. Tässä on 100 grammassa 325 metriä. Eli erittäin riittoisa. Ja meillä on täällä näytilläkin, jos näette. Nousen tästä näyttämään. Johannan, eli
neulistin uusin malli, jonka Johanna julkaisikin tuolla festareilla. Tää oli Valkotin standilla täällä esilläkin. Re-takki nimeltään. Tää on tämmönen klassinen satulahihoilla, kauniit yksityiskohdat tässä takissa. Nyt en muista ihan tarkkaan menekkiä, jollei se lue täällä lapussa. Lukee tietenkin 350 grammaa ja tää on M2 kokoa, eli tosi riittosa lanka. Muistan, kun Johanna rupesi tätä neulomaan tuolla Edinburghissa hotellissa, kun oltiin festareilla käymässä, niin nyt on hauska nähdä, kun se on täällä sitten valmiina. Eli sitä saapui ja siitä meillä on jo, ei saatukaan mustardia ja cranberryä ja harmaakin loppu. Ne on tulossa nyt ihan kohta niitä lisää. Sitten ajattelin näyttää teille myös vähän tiiseriä tulevasta uudesta tukuvuulinväristä. Ja me on siihen koitettu saada tummaa vihreätä jonkun aikaa. Ja nyt se on tulossa tuossa syyskuulla todennäköisesti. Tuossa näkyy keskellä. Tässä on lehto ja selja ympärille. Ja sitten on tuo uusi vihreä, tumma vihreä. Ei nyt ihan ehkä toistu. Tässä on vähän tää valotus, vaikka mä koitin säätää. Niin näette vähän tästä millainen se tulee. Nimeä vielä ei oo, mutta se tässä selvinnee piakkoin myöskin, mutta siitä tulee kaunis. Sitten mitäs muut neulomisia? Ai niin, tää Rose Cardigan valmistui justiin festareille, joka on siis tehty tosta La Bien Aimeen Merino Sportista. Meillä on aimeet täällä takana, niin kuin ehkä näettekin, täällä on aukkoja erittäin paljon. Osa väreistä on jo loppu yllättäen, mutta on hyvin vielä jäljellä. Meillä on täällä sporttia, sitten on twist-sokkia ja sinkkua. Ja sinkkua ja twist-sokkia ei ole nyt ihan vähän aikaan tulossa, menee tuonne loppuvuoden puolelle. Sporttia saadaan vähän, me saadaan tää mun feini, minkä mä silloin valkkasin Pariisissa käydessäni, niin saadaan tätä tuossa syyskuulla varastoon. Eli tää on tämmönen ihana Crelow Fade. Tässä on Yellow Brick Road Graffiti ensimmäisenä. Sitten on Crelow, Quail ja Perjetokki. Sitten on tää tummin ruskea. Voisin heittää tän kyllä vaikka päälleni ihan hetkeksi, koska tää hienomäärä on ihan mahtava. Näette vähän, miten tämä laskeutuu. Hihat on pitkät tarkoituksella. Ja tässä menee tämä kaunis palmikko tässä hihojen keskellä. Eli tässä tehdään, neulotaan, lähdetään tekemään. Tämä tehdään siis osista, valitettavasti. Aloitetaan täältä resorin yläpuolelta ja tehdään tavallaan 4 kappaletta, etukappale, vastakkainen takakappale ja sitten etu- ja takakappaleet. Sitten ne kiinnitetään. Tässä on sauma tässä keskellä hihaa. Eli tämä sauma ommellaan kiinni ja samaten täällä takana on kolmen puikon päättelyn sauma. Ja sitten neulotaan resorit hihoihin ja helmaan sekä sitten tämä helmalista tähän sille, että se neulotaan tässä. Eikä kun neulottiin erikseen 1,5 metriä ja sitten omellaan kiinni. Aika montaa nykyään hirvittää toi paloina neulominen. Muakin hieman ja ajattelen, että mä rupean sitä säätämään heti suljettuna, mutta sitten en sit ruvennut siihen kuitenkaan. Tuossa on oma jujunsa, miksi se on tehty kuitenkin paloina, että tämä feidaus lähtee menee kunnolla. Ja sitten kyllähän ne saumat tuo sitä ryhdikkyyttä. Moni suunnittelija vannoo niiden saumojen nimeen, jotta tavallaan se malli pysyy koossa. Niin ei se ole huono noinkaan. Ja tämä on kyllä, tämä on yksi mun lemppareista ikinä. Aivan mahtava.
No sit mulla on tässä, koska mä oon jäämässä lomalle, niin totta kai mä aion neuloa hulluna. Niin vähän, mitä mä ajattelin. Neuloa ei todellakaan kaikkia. Mulla oli ajatus, että mä tuon tänne kaikki 100 miljoonaa keskeneräistä, jotka mä ajattelin 4 viikon aikana neuloa. Ja kaikkia uusia ihania alkuja, että on vähän tällainen epärealistinen fiilis taas. Mutta pitää varautua kaikkeen mielentilaan, niin kuin aina neulojalla. Mulla on täällä edelleen kesken tää Isabel Kremerin A Girl's Best Friend Brooklyn Tweenin perjestä. Tää pitää neuloa loppuun. Tässä on nyt ihania tällaisia vähän niin kuin nyppylehtiä, jotka sitten kyllä blokkaantuu tosi kauniisti. Tää on koukuttava malli. Tän ajattelin neuloa loppuun. Sitten mulla on kotona Ysoldan Stockbridge tukuvuulista, Lottamekko tukuvuulista. Sitten on Isakerin Silkkimohair Pomult yhdistelmä. Helkan se, en muista nyt siitä Cognitista, aina oikein malli, mikä ikinä sen nimi nyt lieneekään olikaan. Se on kesken. Mitähän vielä? Aika montakin keskeeräistä. Sitten kaikenlaisia sukkia sun muita. Sitten ehdottomasti ajattelin aloittaa, kun täällä oli moni festareiden jälkeen aloittanut Sosun, eli Susanne Sommerin Slice of Light. Huivin Julie Asselinin uudesta leisufingeringistä, niin olen valkannut jo omani siihen tietenkin. Ja tämän ajattelin kyllä korkata heti loman alkuun. Mulla on tässä Alfresco, on tällainen vihreä, vähän hennosti monivärinen. Ja Galette, joka on tällainen pikkasen siniseen lilaan taittuva harmaa. Ja sitten näiden kanssa oliivi silkki mohair. Niin näillä ajattelin lähteä sitten siihen kaliin mukaan. Tämä, sit mulla on ollut pitkään haaveessa, mä oon hamstrannut Labien Aimeen merinosinkkua santokkivärissä. Eli tää tämmönen harmaa ruskean ruoste. Niin tästä on suunnitellut vaikka mitä, mutta ehkä päädyn lopulta tuohon Veeran Piece of Silveriin, koska se on simppeli ja monikäyttöinen malli. Ja se on pitänyt neuloa siitä asti, kunnes ekalainen ilmestyi. Nyt on ehkä aika. Santokkia on meillä vielä pari vyyhtiä muuten varastossa, jos ketä kiinnostaa. Sittenhän mä ajattelin neuloa myöskin ton Jonnan Kurun Fibre Companyn terrasti, jota en ole vielä päässyt neulomaan. Ja tää on just tuo Black Locust Park. Kanssa tämmönen vihreä oliivihko. Tässä on hieman sinistä joukossa. Tää on aika mielenkiintoinen väri. Niin tätä mä haaveilen aloittaminen myös. Aini ja sit mulla on se hitommoinen aranvahvuinen palmikkotakki kesken, joka on testineule. Ja se on vielä hihoja vailla. Sen deadline oli sunnuntaihin. Ehkä tässä nyt nämä seuraavat pari yötä niin voi olla, että en neuloa. Aran vahvusta takkia nimittäin päiväsaikaan tällä kelillä neulota. Neulomisaika alkaa joskus 9-10 jälkeen. Ja on tiedossa vähän tässä reissua ja muuta, että vähän menee deadline siinä yli, mutta ei se mitään. Siitä tulee ihan huippumahtava, sitten näette sen myöhemmin. Mutta se pitäisi jo neuloa loppuun. Mulle eilen sanoikin meidän toinen seppä, että satanen veto, että et pysty olemaan 4 viikkoa neulomatta. No en todellakaan, ei kiinnostaisi olla neulomatta lomalla. Siis mitä ihmettä, mitä niin kuin normaalit ihmiset tekee, jos ne ei neulo lomalla. Sehän on parasta. Niin. Näillä puheilla ei varmastikaan nyt muuta. Toivottavasti tää mä saan tämän vielä tänään perjantaina ulos, niin voin toivottaa teille hyvää viikonloppua, jos tää tulee joskus muulla, niin hyvää mitä ikinäkin päivää. Ja laittelen tuohon sitten linkkejä sinne meidän klubiin. Tai en laitakaan nyt tietenkään, kun se tulee myyntiin vasta ensimmäinen päivä. Seuratkaa meidän somea, me laitetaan sinne vähän lisää tarinaa tosta ja kerrotaan toki tää sama, minkä tässäkin nyt paljastin, mikä tämä klubin idea on. Ja
muutenkin. Mukavaa kesää. Nähdään elokuussa. Moikka!